Oi vittu, mitäs mä tein? Oi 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 oi. 10 sekkaa. Ei vittu tää, ai saatana, saatana. No. Täällä on tyhjä world. Missä hoppasit? 12. Oi vittu. Yritää me tulla, ei me ei enää. Ei. Auta. Vaan sitten. Tää meni nyt vähän vituiksi tää reissu. Oi vittu. Niin, niin. En vois laittaa playerin päälle. Kuulun suistaa vielä välillä. Mä kippasin. No niin. Sehän lähtee sitten ihan hyvin. Nyt päästään kattoon duo potentiaal. Mä käytin mekin kaikki mun ruuvat. No voi vittu, tässä oli taas tää vitun lista auki, kun mä painoin siitä. Sit piti kun normaalisti tottunut, että se on heti se lockout, niin mä painoin listan auki. Ei vittu, tässä oli tää lista auki, sitä hoppas. Ai saatana. Chamorak.